No niin, tänään on 5. päivä syyskuuta ja mulla on tässä haastateltavana Suomen ammattinyrkkeilyliiton pääsihteeri ja Euroopan Boxing Unionin varapresidentti Pertti Augustin. Terve. Morjens. Nyt on aikaa ensi viikon lauantain Euroopan unionin titteliottelu Juho Haapoja ja Francesco Verchazin välillä. Reilu viikko aikaa. Ja nyt tässä on paljon käyty keskustelua siitä, vähän siitä, että miten Juhon tyyli sopii tämmöiselle liikkuvalle Verchazille ja muuta. Mutta mitkä on sun niin kuin ennakko-odotelmat tai aavistukset ottelusta? En mä halua vastata, koska mä oon sen ottelun supervisori, niin mä en voi oikeastaan esittää mitään mielipidettä tuloksesta. Aivan. No mites ihan muuten sit, miten sä oot sä nähnyt Juho Haapojan nyrkkeilys niin kuin kehitystä? Olen juu, ja nyt näin täällä pari viikko sitten. Juho näytti olevan aika hyvässä kunnossa. Että kyllä mä uskon, että ei ainakaan takamatkalta lähde siihen otteluun. Joo. Ilmeisesti CJ Hussein on saanut Juho pikkusen väriin moneen otteeseen jo vähän kehassukin kaveria. Ja tietysti miten se tuommoinen, nyt Juho ottelee, vaikka ootkin supervisori ja muuta, niin miten onko Euroopan Boxing Unionilla niin joku semmoinen selkeä kaava periaatteessa, että jos ollaan tarpeeksi monta kertaa puolustettu Euroopan unionin titteli, niin onko mahdollisuutta siellä nousta vielä listoilla ja mennä lähemmäs sitä varsinaista Euroopan mestaruusottelua? No periaatteessa ei, mutta riippuu tietysti siitä, minkälaista vastustajaa vastaan ottaa. Jos sä otat hyvää vastustajaa vastaan, joka on rankattu korkealle, niin sä nouset siitä eteenpäin tai ylöspäin. Tämä ottelu nyt ei ihan välttämättä sitä merkitse, koska siellä on aikamoisia paineita siellä niin kuin listan kärkipäässä. Mutta toisaalta siellä on sitten niitä paineita aiheuttaa sellaiset vanhat kaverit, jotka on 36-vuotiaita. Ja yleensä se alkaa merkitä sitä, että kellot soi. Kunto ei enää pysy niin korkealla, mutta nämä nyt on kuitenkin molemmat on aika hyvin valmentautuneita kavereita. Oh. Et sitä kautta, että jos joku putoaa niistä pois, niin sitä kautta nousee helpommin. Tai sitten voittaa jonkun vähän korkeammalle rankatun kaverin sieltä. Aivan. Ja nythän me puhuttiin just tästä viralliseksi haastajaksi pääsemistä. Tietysti aina on mahdollisuus totella vapaassa on, puolustuksessa. On, siis, siinähän on se hauskuus nyt, että Juho on viitonen. Jos siitä, nythän siitä virallinen haaste jää pois, eli Pirat Arslan luopu paikasta, niin siihen tulee joku ykköshaaste sen tilalle, jolla siellä periaatteessa on tilaakin. Niin, siellä nousee ylemmäksi ja ylemmäksi. Joo. Nämä on mielenkiintoisia asioita ihan valottaa vähän ihmisille, että miten noi oikeasti kulkee. Ja meillä on tietysti kova usko tässä järjestäjätaholla aina siinä, että aina matsit johtaa parempiin ja isompiin juttuihin. Ja kyllä mä uskon, että Juho vielä tullaan näkemään jossain kovissa kahinoissa. Kyllä. Tästäkään ei tiedä, miten kova tästä kahinasta tulee. Tämä on aika kuitenkin kirjoittamaton lehti, tämä Versace. Aivan joo. Että siitä on niin kuin vain yksi tappio yli 20 ottelussa, niin kertoo, että ei, mies on ihan paperia. Ei varmaan joo. Että se ei tule olemaan helppo ottelu Juholle missään nimessä. Mites suomalainen nyrkkeilyrintama muuten ilmeisesti viime vuosi on, tai kulunut viime kausi, sanotaanko viime syksystä, viime kevääseen asti ollut aika vilkasta. Onko meillä, pystytkö hatusta muistamaan, kuinka monta nyrkkeilyiltaa, ammattinyrkkeilyiltaa Suomessa on järjestetty? Siis
vuosien mittaan? Vai viime kauden aikana, viime syksystä alkaen? No kumpanakin vuonna on suurin piirtein 13. Tänä vuonna varmaan päästään kans sinne lähes 13 kilpailutilaisuuteen. Siis kilpailutilaisuuteen otteluita on tietysti enemmän. Niin on joo. Kaiken kaikkiaan Suomessa on järjestetty varmaan 270-280 kilpailutilaisuutta. Aika hienosti. Aika 35 lähtien. Joo. Se on aika hienoa lukua kyllä. Ja varmaan ehkä, eikö se ole vähän silleen, että viime vuodet, sanotaanko, viimeiset 10 vuotta on ollut vähän vilkkaampaa. On juu. Ennen vanhan kilpailuja oli, tai useimmiten oli 3-5 kilpailut vuodessa. Nyt meillä on ollut yli 10, siis viimeisen 10 vuoden aikaa yli 10 tai vähän enemmän, 10-15 ottelua vuodessa, joka on kansainvälisestikin aika suuri asia. Joo. No se on hieno juttu, että Suomestakin on vähän tullut semmoinen pohjoismainen hotbedi. Oh yes, kyllä totki. Nyt jos ajatellaan, mitä meidän nyrkkeilijät on tällä hetkellä. No, Robert Helenius ei ole just nyt Euroopan mestari, mutta sitten meillä on Juho on Haapoja on EU-mestari, sitten meillä on haastajina niin ja Eva Wallström on naisten puolella Euroopan mestari. Sitten meillä on virallisia haastajia Euroopan unionin titteliin. Meillä on Ville Piispanen ja Edi Stadler. Eli meillä on 5 tuommoista huippuluokan. Aivan. Joo, se on hieno tilanne. Ja, toivottavasti se pystytään kaikki jatkaan tällä samalla linjalla. Ja mites, riittääkö sulla yhtään niin kuin nyrkkeily jälkeen yhtään vapaa-aikaa mihinkään muuhun? No eipä just. Joo. Ja ei, mökkeilykin on jäänyt vähemmän. No siihen on muut syyt, mutta se on jäänyt vähemmän. Joo. Se on loppunut kokonaan. Aivan. Ei mulla muuta. Hei, kiitos haastattelusta ja palataan astialle taas myöhemmin. Näin tehdään.